No se on sitten tietysti Tapio T täällä. Terve moro hei. Lähdetäänpä ajahan Ralehkilla. Samoja sävyjä. Muutaman päivän saanut tässä lokakuussa viettää vuosilomaa. Paljon kaikenlaista touhua, myös tätä lempiharrastetta. Terveisiä pyöräilyseuran retkijaoston kaverit Arto ja Juha. Oli mukava reissu Sipoonkorven Sturträskille, silloin kulkineena sinkula. Tänään ajattelin, että kun ei vielä tuota lunta tupsuta, niin lähden heittämään Ralehkilenkin. Hyvähän se nyt on tietysti ajella vakasatteella, kun on lokasuojat. Niistä on ollut iloa tänä vuonna. Ne varmasti jakaa mielipiteitä, kuuluuko lokasuojat maantiekilpapyörään. Minä nyt tein omavaltaisen päätöksen ja ne asennutin ja olen onnellinen retrokilpurin omistaja. Retrokilpurissani lokasuojat. Se on ollut semmonen pyörälenkkeilyn vuosi 24. Siis ennenkin sanottu, mutta hiekkatietä paljon. Hiekkatiellä on semmonen omanlaisensa rauha tässä pyöräilyssä. Mulla ei niinkään se vauhti, pääasia, että mä pyöräilen. Tämä on mukava paikka kerätä kilometrejä. Huomasin tänä vuonna, että kyllä sitä sitten osaa pitkällä matkalla asfalttitien reunaa seurata. Riippumatta siitä, missä on kilometrit kerännyt pohjalle. Ensi vuoden 400 on sitten päivämäärä, reitti ja ajoseura alustavasti laitettu lukkoon. Eli sama peli jatkuu. Hiekkatielenkkeilyä paljon. Tähtäimessä 400 ensi vuonna. Ai. Edelliskerta jätti nälkää. Vaikka en voi sanoa, että olisi ollut huono kokemus skrätsätä 286 kilsan kohdalla. Olihan se lähes 300. Se oli siis tämän vuoden The-reissu. Tämän vuoden tarkat pyöräilytilastoni kertovat, että olen pyöräillyt jo yli 4000 kilometriä. Tämähän sisältää semmoisen karkeasti 3000 kilometriä tämmöisiä vapaa-ajan hupiajoja ynnä 1000 kilometriä työmatkoja. Pyöräkin elää ihan omaa elämäänsä maan vetovoiman vaikutuksesta. Näistä 4000 kilometristä vajaa kolmannes 1300 Ralehkilla tänä vuonna. Silloin keväällä mä teetätin sen rempan ja hajosi sitten Pirkan yöpyöräilyssä se vitospakka, ehkä 200 kilometrin jälkeen. Voidaan sanoa, että semmoisen lähemmäs 1000 kilsaa on tämä tamperelainen vitospakka kestänyt. 20 varaa osa laatutavaraa. Mitä tästä opittiin? Ehkä varaa vitospakka reppuun, jos tällä Pirkkaa lähdetään ensi vuonna polkemaan. Mutta kyllä mä oon sen oppinut, että kaikista pisimmille matkoille hybridi Marin Larkspor, romusta kunnostettu. Se on mun kaikista pisimpien matkojen pyörä, johtuen siitä laajempi rankevaihteita, ergonomisempi ajoasento, erilaisia variaatioita, kiitos Aerotanko. Pääsee eri asentoihin. Siinäpä ne 3 tärkeintä. Sitten 200 ja sitä lyhyempää Ralehkilla. Viimeisin uroteko Ralehkilla pitkänä matkana 200 jokigräveli. Toisilla on tuo ruskapyöräily. Mä tuossa totesin jollekin, että jokigräveli on mun ruska. Onnea siis kaikille, jotka ruskapyöräilyyn lähti. Pääsi maaliin tai ei. Kova suoritus.
Mutta mulla on tähtäimessä 400. Mun omat randonneurin mieltymykseni menevät sillä tavoin, jotta 200 on peruspitkä matka, 300 on jo kova ja 400 alkaa tuntua ultralta. Tuossa kävi semmonen mukava pyöräilyyn liittyvä hauska tappaus. Kuukausi takaperin Yle Radio 1 toimittaja Petteri Rinne otti yhteyttä ja kysyi, haluaisinko tulla mukaan tekemään radio-ohjelmaa nimeltä Minne Rinne vie. Mä hetken mietin, sitten olin mukana. Käytiin äänittämässä juttu tuossa muutama viikko sitten ja sehän on Yle Areenasta kuunneltavissa pitkänkin aikaa. Radiosta se on jo tullut tuossa vähän toista viikkoa takaperin. Tietysti koska olin itse siinä haastateltavana, olin läsnä radio-ohjelman tekoa varten. En varsinaisesti mitään vlogia siltä päivältä kuvannut, mutta kun oltiin saatu työt tehtyä, haastattelu äänitettyä, niin sain tilaisuuden esittää Petterille pari pyöräilyaiheesta kysymystä. Syyskuun 21. päivä vuonna 2024 sain tilaisuuden olla tekemässä Yle Radio 1 toimittaja Petteri Rinteen kanssa pyöräilyaiheesta juttua. Ja kiitos tästä mahdollisuudesta päästä radio-ohjelmaan mukaan. Ja nyt kun sä oot tässä varsinaisen työsi tehnyt ja minua jututtanut, niin mulla uteliaisuus herää pari asiaa sulta kysästä. Tän kesän hienoin pyöräilykokemus ja sitten toinen juttu, esittele mulle vähän sinun polkupyöräsi, jolla tänään ajat. No ehdottomasti hienoin kokemus oli tänä kesänä. Olin Italiassa pyöräilemässä ja tein sen Comon lenkin ja kävin Madonna Chisilon Kukkulalla myöskin. Se oli yhtä aikaa hieno, mutta se oli samaan aikaan todella karmea. Johtuen siitä, että mulla oli vuokrapyörä siellä ja en varannut sitä pyörää etukäteen. Menin liikkeeseen, tokihan siellä pyöriä oli, mutta ei ollut oikein kokoista runkoa. Mulla olisi pitänyt olla 58 senttinen runko, mä sain 56, pistettiin vähän pitempää stemmiä siihen ja sitten mä ajattelin, että okei, tällä mennään. No se Comon lenkkihän, sen järven kiertohan on ihan niin kuin piece of cake, että siinähän ei nousumetrejä tule juuri ollenkaan. Aivan tavattoman kaunis reitti. Koko ajan jotain kylää siinä, minkä läpi niin kuin pyöräillään. Mutta sitten kun mennään sinne, siitä lähtee ne Comon vuoret, kun ne on siis tämmöisiä. Että ne on seiniä. Ja sitten tulee 1100 nousumetriä. Tuliko se nyt 14 kilometrin matkalle? Ja lämpömittari näytti, oliko se 36-34 astetta. Ei tuule virettäkään. Sä ajat niitä serpenttiiniteitä, jotka on niin kuin melkein pystysuoria ja se aurinko helottaa siellä. Sä sulat siihen pyörän päälle. Sä ajat 10 metriä talutat, yrität ajaa taas 10 metriä talutat, ei tästä tule mitään. Päästyäni sinne perille toteaa vaan, että siellähän on tää pyöräilymuseo ja kappeli, jotka sattuu olemaan juuri sinä päivänä kiinni. Oh no. Niin, että tää oli kyllä siis, näin jälkikäteen ajateltuna, niin ei se mikään silleen niin kuin huono reissu ollut. Että, niin. Että hengissä selvisi. Vähän sama kokemus itsellä, että yksi hienoin reissu on semmonen, missä ei maaliin asti 400 päästy, mutta paras tarina jää elämään. Kyllä. Kaikki ei mene aivan putkeen. Joo. Sitten haluaisit tietää mun pyörästä. Joo, kerro mulle tästä yksilöstä. Tää on mun työsuhdepyörä. Ja mä halusin työsuhdepyöräksi ostaa sellaisen pyörän, mitä mä en normaalisti ehkä ostaisi sillä tavalla, kun mä menisin kauppaan ja katon, että ton mä haluan. Tämä on siis saksalainen Mikamaro. Tää on rautaratsu, terästä Kolumbuksen putkee, hiilikuitukiekot, hiilikuituhaarukka. Tässä on hihnaveto, Shimanon 11-vaihteinen alffinen, joka tarkoittaa siis sitä, että jos ei ole tämmönen vaihteisto tuttu, niin tää vastaa niinku normaalipyörän 11-vaihteisen tommosen pyörän, jossa on lehtipakka, niin 11.42 välityksiä. Tää on siitä tää on todella kevyt siis, jos otetaan nuo laukut pois, sen tää painaa alle 10 kiloa tää pyörä. Siis en olisi varmaan niinku ikinä
tämmöistä ostanut muuten, mutta kun piti joku työsuhdepyörä saada, niin ostin tämän. En ole katunut päivääkään. Tämä on ehkä semmoinen pyörä, että jos olisi semmoinen tilanne, että sulla ei ole yksi pyörä elämässä, niin tämä on ehkä just se. Tällä pystyy menemään gravelia, tällä pystyy ajamaan maantiellä, tällä pystyy hoitamaan kauppareissut ja kaikki muutkin. Että sillä tavalla erittäin mukava pyörä. Joo, yleispyörä. Nimenomaan, isolla yllä. Joo, mielenkiintoista ollut tänään seurata, kun tämä pyörä on täällä meikäläisen huudeilla liitänyt tämän meidän yhteisen reissumme yhteydessä. Kiitän sinua näistä pyöräilystä tänään. Kiitos sinulle. Joo, oli ilo olla tätä projektia tekemässä ja kiitos kesälomatarinoista ja pyöräaudienssista. Kyllä. Iloa ja rauhaa sun päiväsi. Takku, varmasti tapamme seuraavalla kerralla jossakin joskus. Heippa. Terve. Terveisiä Petri. Kiitos, että tulit tälle vlogiepisodille mukaan ajatuksiasi jakamaan. Tähän väliin taas pieni kiva hiekkatie taivaalla. Mä oon siis tilastoinut tänä vuonna kaikki pyöräilysuoritukset, päivämäärä, mikä pyörä, kuinka monta kilometriä. Mielenkiinnolla otan tuossa vuoden lopussa sitten, mikä pyörä on niellyt eniten kilometrejä. Sitten kun vuosi vaihtuu, niin mä teen tarkemman tilaston ja analyysin. Tulee semmonen 14 kilometriä mittaa tälle lenkille. Hyvä lomapäivä polkaisu. Mun pyöräilyaiheisesta tarinarepustani alkaa tämä pyöräilyvlogi-episodin osalta ole tarinat loppu. Siis on tullut aika hyvä ystäväni sinua kiittää siitä, että tämän pyöräilyaiheisen videon tekeleen kahtelit. Iloa ja rauhaa sinun päiväsi. Takkuun varmasti tavataan seuraavalla kerralla pyöräilyaiheisten jutujuurten merkeissä jossakin joskus. Kiitos kun olit mukana tällä kertaa. Heippa!